Mikko Mallikas täyttää tänä vuonna 40 vuotta. Siitä syystä mä ajattelin lukea teille sadun. Tämän sadun nimi on Mikko Mallikas menee kouluun. Tämän kirjan on kertonut ja kuvittanut Gunilla Bergström. Tässä on Mikko Mallikas, 7-vuotias. Hän näyttää erilaiselta kuin tavallisesti. Jotenkin totiselta. Kengen nauhatkin on solmittu kunnollisesti. Ei jälkeäänkään hutoilemisesta. Mikon koulu alkaa juuri. Hän on saanut uuden pusakan ja koululaukun ja kynäkotelon. Mutta jotenkin hän on erilainen kuin tavallisesti. Tavallinen Mikko on iloinen ja touhukas ja sytyttää salaa illalla taskulampun, vaikka isä on sanonut hyvää yötä ja sammuttanut valon. Ja lupaa siivota heti, mutta sittenkin livahtaa tiehänsä. Tavallisella Mikolla on tapana sanoa, että hän tulee varmasti ajoissa, mutta unohtaa kuitenkin tulla päivälliselle. Tai väittää pesseensä varmasti kätensä, vaikka olet peseytynyt ollenkaan. Mutta nyt Mikko ei ole kuten tavallisesti, iloinen ja touhukas, vain hiljainen ja vaitelias ja huolellinen ja tekee kaiken mitä käsketään. Isä on huolissaan. Hän ei tarvitse kovistella. Riittää kun sanoo, tule korjaamaan lautasesi pöydästä. Kyllä isä, Mikko vastaa ja vie kuuliaisesti lautasen pois. Tai, tänä iltana ei sitten lueta salaa, Mikko. Ei, Mikko sanoo, eikä sytytä taskulampua. Tai, vaatteet ylös lattialta. Okei, Mikko vastaa ja asettaa riisuutuessaan kaikki siististi tuolille. Ja ennen ateriaa hän menee heti pesemään kädet ja muistaa kääntää ihan suutkin ylös. Koko päivä on pelkkää. Kyllä isä ja okei isä ja totta kai isä. Mikolla ei ole nyt varmasti jotain mielessä, ajatteli isä huolestuneena. Edellisenä iltana ennen koulun alkua isä kysyy, arvaas kuka pelkää juuri nyt? Enhän minä, Mikko sanoo ja on tuumivinaan ankarasti. Semmoisia on monta, kokonainen liuta, isä sanoi silloin. Kaikki 7-vuotiaat, joiden koulu alkaa huomenna, joka ikinen on nyt peloissaan ja utelias ja levoton. Ajatteles, vaikka meidän talon 7-vuotiaita. He makaavat hereillä juuri nyt, täsmälleen tällä hetkellä, ja ihmettelevät, kuinka kaikki sujuu aamulla, että koulu alkaa, ja kaikki pelkäävät toisiaan. Joka ikinen on peloissaan ja utelias ja levoton. He eivät taida ajatella, että joku toinen valvoo seinän toisella puolella. Joku, joka myös makaa ja ihmettelee. Ja ajattelepa koko kaupunkia, koko maata, kaikki 7-vuotiaita, jotka makavat valveilla. Kuka ties, satoja tuhansia, isä sanoo. Mikon ajatellessa tuota kaikkea hänen on helpompi päästä uneen. Seuraavana päivänä koko maan 100 000 7-vuotiaat aloittavat koulun. Mikko muiden muassa. Isä saattaa Mikon perille asti. Muista sitten, mitä minä sanoin. Joka ikisen massua nipistää pönäköitteen ja itsevarmojenkin. Ja huolehdi pusakasta ja uudesta laukustasi. Ja tule koulun loputtua suoraa päätä kotiin. Ja Mikko lupaa. Luokassa jokainen saa oman pulpetin ja kirjan. Kaikki sanovat ääneen nimensä, opettajakin, ja opettaja kertoi salaisuuden. Se on niin lysti juttu, että kaikki nauravat ja masua lakkaa nipistelemästä. Mikko lähtee koulusta uuden luokkakaverin kanssa. He pysähtyvät matkalla monta kertaa leikkimään. Hauskinta on ojalla, missä lojuu mainioita rakennuskalikoita. He rakentavat laitureita ja siltoja ja veneitä, ja Mikko on viskannut uuden laukun hiekkaan ja unohtaa mennä suoraan päätä kotiin. Mutta heti tultuaan kotiin Mikko huutaa, sinä valehtelit, puhuit päin honkia. Eihän se. Mitä sanoit eilen illalla ollut totta, isä? Eivät lapset pelänneet eniten. Vai niin, ketkäs sitten? Meidän opettaja kertoi salaisuuden, että kaikkein eniten eilen illalla pelkäsi opettaja itse. Hän tuskin sai nukutuksi yöllä. Hän näet vain makasi ja mietti, että hänen piti tutustua uuteen luokkaan, 22 lapseen, joita hän ei tunne edes nimeltä,
ja vähintään yhtä monta outoon uuteen isään ja äitiin. Kuule isä, opettajan vatsaa nipisteli niin kamalasti, että hän päätti ostaa hienon mekon ja mennä kampaamoon ottamaan kiharat, eikä hän sittenkään saanut nukutuksi kunnolla. Toden totta, isä sanoi. Mehän unohdettiin illalla kokonaan opettajan mahan nipistykset. Mutta pidäpäs kiirettä nyt, eikä puseroa heitetä tuolla tavalla lattialle. Ja laukku myös paikoilleen. Ja sitten peset kätesi ennen syöntiä. Silloin Mikko sanoi, että hän on jo pesty kätensä. Mutta sehän ei ole totta. Näet, nyt on kaikki taas ennallaan. Touhukasta ja hauskaa. Mutta ei Mikko sittenkään ole enää tavallinen touhumikko. Hänhän on nyt myös koululainen. Loppu.